Tänään Kreikassa on, hyvät toverit, se päivä, jolloin politiikan suuntaa muutetaan. Siellä kello 7 avattiin äänestyspaikat. Kreikan radikaali vasemmistopuolue Syriza, niin sillä on nyt mahdollista tehdä se, mihin koko eurooppalainen vasemmisto pyrkii. Syriza on esittänyt uskottavan ohjelman politiikan suunnan muuttamiseksi. Ja kyllä mielipidemittaukset kertoo, että kansa on mahdollisesti nyt lähdössä tähän muutokseen mukaan. Me odotetaan tietysti ja uskotaan, että vaalitulos kertoo siitä, että kreikkalaiset hylkää EU-kuristamisen ja leikkauspolitiikan. Syriza viime syyskuussa siellä Thessalonikissa hyväksyttiin vaaliohjelma. Siitä tulee nyt Kreikan poliittisen johdon uusi työlista, ja sitä on tänään jaossa myöskin täällä Tampereella. Se on myöskin meidän työlista. Sosialismin, demokratian ja radikaalin vasemmistolaisen politiikan nimissä toimiva Syriza perustettiin vuonna 2013. Se perustettiin erilaisten radikaalien, vasemmistolaisten, vihreiden, feminististen, kommunististen ja erilaisten joukkoliikkeiden ja järjestöjen yhteisestä vaatimuksesta ja yhteisestä tarpeesta. Nyt tästä tarpeesta on tulossa se suurin voima. Sillä suurimmalla voimalla Syrizalla, sillä työlistalla on 4 pilaria. Syrizan lupaama muutos, sanoisin, että se on paljon laajempi kuin vain nykyisen oikeistohallituksen kaataminen ja kansaa kyykyttävän massatyöttömyyden torjuminen. Tietysti osana Euroopan vasemmistoa Syriza on sitoutunut torjumaan EU-kuristamisen ja leikkauspolitiikan ja myöskin sen lisäksi irtautumaan sotilasliitto Naton talutusnuorasta. Luette tuolta Thessalonikin ohjelmaa.